Te ootte muuten mukavia, mutta teissä on se paha vika, että työ pelkäätte oottelemista. Ja ootte tässä maailmassa niinku kiinni kuin mato paskassa. Kyyttäätte rahoa ja akahössykää niinku rakkikoira suolivassu. Sitten suku heittää motin murroon munille. Hyvä olit eläessäs, vaan parempi kuoltuas. Mut kato, me on ihan toista maata. Minulle ei tuu mikään yllätyksenä. Paitsi Mäntyharjun kesäteatteri. ...2014. Simpauttaja.